Oletko sä harjoitellut tätä? Neula ylös. Se varmaan sulla pallo. Neula ylös. Tumpet pois. Arvokaa nyt sillä puolellakin. Joo. Eteen vastuujat siitä. No, ei se tänne asti lennä. No kyllä se voi tulla, ei se mikään ihme. Menkääs tonne, vähän tonne. Kyllä se on ihme. Ei riitä kyllä pokka, kun se on se kivi tässä keskellä. Anna mennä. Se on kyllä pohja panssari. Thank you.
sisään. Sinne vaan. Pääse päälle. Ei pääse. Mä niinhän se muutti. Pikku noppeli meni kanssa.